YK:n peruskirjan ja sen takia ikään kuin YK:n syntymäpäiviä vietetään näin 24.10. Ja tämä viikko tietysti tässä YK:n päivän ympärillä on aseiden riisuntaviikko ja sen takia rauhanliikkeet ovat liikkeellä. Minä olen Teemu Matinpuro rauhanpuolustajista ja ennen kuin päästän Marja-Liisa Siiran naisista rauhanpuolesta pitämään puheenvuoroa, mainostan tässä vielä, että kello 6 rauhanpäivänvietto tai YK:n päivänvietto jatkuu tuossa elokuvateatteri Engelissä, jossa on Pekka Pätkä Suetsilla alkuelokuvana, ja sen jälkeen on keskustelu, jossa on mukana ulkoministeri Erkki Tuomio ja rauhanpuolustajien puheenjohtaja Markku Kangaspuro ja tutkija Johanna Sumuvuori keskustelevat rauhanturvaamisen ja kriisinhallinnan tulevaisuudesta ja nykypäivästä. Mutta nyt Marja-Liisa Siira, naisista rauhanpuolesta, ole hyvä. Kiitos, hyvää YK-päivää kaikille. Rauhanaktivisteja on täällä ihan mukava joukko ja näkymä tästä on oikein kaunis paatselippuineen. Olette hyvin kauniita. Aluksi kyllä täytyy rehellisyyden nimessä sanoa, että ei rauhanliike ehkä nyt ole hirveän populaari. Mutta siitä ei missään tapauksessa me sitkeät rauhanaktivistit emme saa syyllistää itseämme. Siihen on yhteiskunnalliset syyt. Ja monia, syitä on monia, mutta enpä luettele niitä kaikkia, vaan sanon vain yhden. Valtamedia pyrkii hämärtämään asioita. Myös sodan ja rauhan kysymyksissä. Mediassa sodat ovat muuttuneet oudoiksi pommitusspektaakkeleiksi. Pommeilla viedään mukaan demokratiaa ja muuta hyvää. Lännen mielestä epämiellyttävään globaalia kapitalismia vastaan pullikoivaan maahan. Tuhotaan maa pommittamalla, tapetaan runsaasti siviilejä ja otetaan haltuun maan öljyntuotanto. Sen jälkeen tuossa maassa ei ole rauhaa eikä demokratiaa, vaan terrorismia, sekasortoa ja kaaosta. Katsokaa Afganistania, Irakia tai Libyaa. Toinen ihmisten mieliä noin rauhan kysymyksissä hämärtävä seikka on tämä Nobelin rauhanpalkinto. Viime aikoina se on jaettu varsin oudoille tahoille. Muistamme presidentti Obaman, joka sai sen, ja nyt viimeksi EU. Eipä tästä sen enempää kuin, että tämä hämmentää ihmisten mieliä siitä, mikä on sitä rauhantyötä. No mitä Suomessa sitten? Viime aikoina on tapahtunut sodan ja rauhan kysymyksissä. Tietysti koko ajan siellä hallitusten kabinetissa, puolustusministerissä menee monenlaista, mutta eräs uutinen hätkähdytti minua. Kataisen hallitus on aikeissa uusia Hornettien aseistusta hankkimalla 70 ilmasta maahan laukaistavaa JASM-ohjusta. Tässä on kysymys kuitenkin paljosta muusta kuin 200 miljoonasta eurosta tai pelkästä ohjusten uusimisesta. Nimittäin nämä uudet ohjukset ovat risteilyohjuksia. Ne ovat yhteen sopivia USA:n ydinkärkien kanssa. Niillä on 300 kilometrin kantama ja ne ulottuvat siten Suomen alueelta syvälle lähinaapureittemme alueelle, esimerkiksi Murmanskiin, Pietariin, Tallinnaan, Tukholmaan ja Pohjois-Norjaan. Tällä ohjushankinnallaan Suomi on osallistumassa ydinaseistuksen lisäämiseen. Se ei ole meidän eikä minkään muunkaan kansan turvallisuusetujen mukaista. Nimittäin nämä ohjukset eivät tule olemaan vain Suomen kansallisessa hallinnassa. Ensinnäkään Suomella ei ole omassa hallussaan olevaa satelliittipaikannusjärjestelmää, joten joudumme turvautumaan ulkomaiseen apuun. Toiseksi Suomella ei ole yksinoikeus näiden ohjusten virta-avaimiin,
tai käytön aikaiseen ohjaukseen. Ohjuksissa on valmistajan asentama integroitu lukitustekniikka, jonka avulla vierasvaltio voi halutessaan kääntää ne toimintakyvyttömyksi omista satelliiteistaan käsin. JASM-ohjukset tulisivat siis olemaan enemmän vieraan vallan kuin Suomen omassa kansallisessa hallinnassa. Tällaisten ohjusten hankinta ei tosiaankaan lisää Suomen turvallisuutta ja on aika outoa, että tämä hallitus aikoo niitä hankkia. Ja viimeinen sivu. Kun kuulin tästä ohjushankinnasta, tuli minulle tosiaan ikävä muinaista presidenttiämme, joka muun muassa lanseerasi lauseen: sodan ja rauhan kysymyksissä emme ole puolueettomia, me olemme rauhan puolella. Ja tuo sama presidentti teki aloitteen ydinaseettomasta Pohjolasta. Muistan näin hiukan varttuneempana rauhanaktivistina hyvin ne ajat, ja silloin rauhanliike kukoisti, paitsi Suomessa kylläkin myös koko maailmassa. Arvoisa Suomen ulkopoliittinen johto, onkohan paikalla? Ei taida olla. Tässä Suomen on palattava puolueettomuuden linjalle. Sen perusta ovat hyvät suhteet kaikkien maiden kanssa. Muuta ei tarvita. Suomen on edistettävä aseiden riisuntaa, erityisesti ydinaseen riisuntaa. Ydinaseet pois koko maailmasta. Kiitos. Hyvä.